että ICT-korpelaa, kaksinnointi ja kouraaminen. Aika 5.50. Thank you.
kuljetukset maaliin saakka tukee liikenne.
Thank you.
purkaaminen. Aika 22.18. Thank you.
9.26. Thank you.
2 minuuttia uitominen, aika 34.22.
naistoskiliiga pelaajan kentällä. Aika 47.31. Kokonaisuuden suorittaa 14. Saku Tuominen. Thank you.
olisi tämmöinen aika 50-41. Thank you.
5. maali tekijä 29, Janne Pietilä. Syöttäjät 19, Jarkko Kostamo ja 14, Karlo Erkkilä. Aika 53.51. Okay, leave it there.